Morjesta, se on Teisko täällä taas. Ja tosiaan nytten Free for Allia. Ja heti tuli tommonen kuolema, vähän lagasta poltinveto. Ja morssilla vetelen tässä Advanced Warfareissa. Free for Allia on mukava pelimuoto aina sniperille, mutta tästäkin löytyy tryhardereita ihan jumalattoman paljon. Mikä on tietenkin aina vääristyttävä. Ja vähän lagaakin tää tälleen, että... Ja siitä kun oli se... Onko se tottuksi? On sieltä. Tähän mies enkötä. Jaha. Mikä tää ase on? SAK 3. Mä en tiedä mikä toi on, mutta... En ikinä vetänyt. Niin siis... En tiedä mitä sanoin, mutta... Miksi mä saan hitmarkkia yläkropasta? Mitä helvettiä? Mä otan tää varmaan vähän turpaan, mä saan hitmarkkeja. What? Tätä ei vetää. 1, 2. Siellä oli kyllä yksi alla. Mut nää tosiaan kestää jumalattoman kauan nää. Vetikö sen poltin? Veti, hyvä. Taas hitmarkki. Come on. Äläs tulla jo. No, en sitten. Missä se jätken on? Ylhäällä joku. Kuoli. So. Noniin, siitä sitten. Mikä on tämä spavni? No, sama se. Kyllä tässä aina GUSään pystyy. Tei sen puoleen. Ja nämä pelin tekijät taas väittää, että tässä ei olisi GUSää, mutta... Mikä toikin oli, jos ei GUS. Että ihan hyvä, että se on GUS kumminkin. Varmaan kyllä kodeissa toisiksi paras GUS. Black Ops 2 jälkeen. Siinä oli ihan jumalattoman hyvä GUS. Itse tykkään siitä ihan sairaasti. Vois tehdä siitäkin video kyllä. Itse tykkään kyllä pelistä ja siitäkin voi mennä kyllä triksottaa. Aha, sielläkään tulee. Tässäkin ollaan koitettu vielä triksottia, mutta en oo vissiin vielä tarpeeksi hyvä siihen. Että pääsisin triksotille asti. Ei vaan mä pari kertaa päässyt tänne vihiton. What the fuck? Joo. Mistähän toi tiesi, että mä tuun sieltä takaa? Ai niin joo, tässä näkyy tää exosuittia. Niin. Minimapis näkyy se aina. Semmonen ihme pyöreä juttu. Varmaan näkyy tossa vaiheessa kun käyttää mitään jumalauta. Mä oon kyllä ihan unnessa taas tästä pelistä. No, sieltä löytyi. Ois ollut tripleä tarjolla. Tää ei tullut tällä kertaa. Yksi UAV. Mä en tätä supporttia UAV. Se on ihan hyvä, koska... Kuten näet, kuolen aika usein. Mutta... Se tosiaan tuo tälle 300 lisää hintaa. Tai siis taas koreet. 3 tappoa tässä tai sitten... jotain muuta. Ja siinä oli taas. Ja leveliäkin tulee aina jonkun verran, kun vaan pelläilee. Missattu. Hitmarkki osuma. Tai siis tappo. Kyllä mä äskenkin osuin. Saipa hitmarkki. Se on taas uusi äijä. Ei tossa oikein voi tehdä mitään. Sekin liikkuu sinä miten sattuu. Ja miten pitäisi tietenkin saada se fokus ja näin. Ja... Mikä heiluu kun mikäkin. Tälleen kun ne on ihan paikallaan. Helppo se on QS. Ja... Silleen. Ei herranjumala. Siinä oli taas tarjolla. Headshot. Aha, nyt taas pitää vaihtaa puolta. Jumalauta. Ja vielä livekomis menee hyvin. Se on aina hienoa. Mut joo. Missähän ne loput on? Sais tulla tänne kyllä. Nekin tossa yksi. What? Mihin se meni? Siinähän se. Tää semmos. Missä? Tossa on mun vieressä joku. Ainakin minimapin perusteella.
Meni vissiin johonkin. Tai siis täällä alhaalla. Mitä se tekee? En tiedä saanut UAV. Joo. Tuolla on äijä tuo ylhäällä. Ja siitä yksi tappo lisää. Siellä oli äijä. En saa sitä kyllä enää. Mihin sä jätkä meet? Aha. Siellä on. Tää on ärsyttävää kun tapahtuu tää puoli tässä. Toinen puoli on paljon parempi. Aha. Tää tommonen. Ihan mukava. Gues. Kyllä siitä tuli. Tuo äijä. Hitto mun selkään tuli. Pysyis nyt vaan jossain omissa paikoissa, joka tuli silkään koko ajan. Missä hemmetissä? Ja selkääni koko ajan, jumalauta. Tää pitäis liikkua jos selkäjästä. Pidäs nyt se boltti. Mitä sä jumalauta teet? Hyppii kun mikäkin. Joo. 25. Vois ottaa tästä vaan voiton, jos mä saisin. Ei yritetä edes triksottaa vielä. Koska nääkin on aika tärkeitä sinänsä. Voitot olisi kivoja. Kaksi ollaan. Vois ottaa vaan voiton tän livecomin takia. Mä koitan se mulla liittyen triksotteen. Ja lisäillä niitä siinä videoiden loppuun. Se voisi olla ihan hyvä idea. Joten mitä vitussa? I want that kill. Hitto en saanut. No mut se oli ihan hyvä ja kiitti kun katsoitte ja pistäkää likeä ja kommenttia siihen ja tilakkaa toki kanava. Olisi vähän kiva saada noita tilaajia ja silleen. Ensi kertaan. Morjesta.